Nyt valmistetaan mehevä palvikinkku paprika voileipäkakku. Palvikinkkutäytteeseen tarvitset palvikinkkua, tuorejuustoa, kokoiväsinappia, majoneesia sekä sinappikurkkusalaattia, jotka pyöräytetään teholeikkurissa tasaiseksi massaksi. Ja tietysti maistetaan ja säädetään maku. Paprikatäytteeseen tulee tuorejuustoa, grillattua paprikaa, majoneesia, paprikatahnaa, vihannestahnaa sekä mausteita. Sekoita ainekset keskenään, maista ja säädä maku. Seuraavaksi kantataan paahtolehdeviipaleet ja levitetään työtasolle folio sekä tuorekelmu ja aloitetaan kakun kokoaminen. Kinkku- ja paprikatäytettä vuorotellen. Sen jälkeen kakku kääritään tuorekelmuun ja folioon napakaksi paketiksi ja laitetaan esimerkiksi pitkulaiseen vuokaan painon alle kylmään yön yli vetäytymään. Kakku kuorotetaan ruohosipulilla maustetulla tuorejuustolla ja koristellaan makumaailmaan sopivilla raaka-aineilla. Mulla on tässä käytössä palvikinkkua, herneversoja, minitomaatteja, pikkilöityä sipulia, ruohosipulia sekä syötäviä kukkia. Asettelussa voi sitten päästää oman mielikuvituksen ja luovuuden valloilleen. Kannattaa kuitenkin aina ottaa huomioon, että voileipäkakkua olisi helppo myös leikata. Voileipäkakku säilyy jääkaapissa hyvänä, hyvin suojattuna parisen päivää. Ota seurantaan Kulinaarin somekanavat sekä Kulinaarikom blogi.